No niin, hyvää. Tai huomenta vielä. Vielä huomenta vaan. Tästä polkastaan tämä päivä käyntiin ja tästä lähdetään liikkeelle. Astellaan nämä hienot kivet tästä. Tästä vaan. Näin. Ja kipästään tästä eteenpäin. Tästä se hyvä päivä alkaa taas. Hyvä päivä tulee taas. Täällä sitä vaan meikäläinen painattaa. Hienosti menemään eteenpäin. Hyvä päivä tästä on tulossa. Ja voin vielä hehkuttaa tai vielä sanoa sitten, että kyllä tää on ollut loistava vehjettää. GoPro Hero 5. GoPro Hero 5. Kyllä mä oon ollut pirun tyytyväinen tähän. Ihan loistava vehje. Tää on ihan loistava ollut meikäläisille. Oli kyllä niin hyvä ostos, ettei mitään rajaa. Ois voinut sen kutosenkin hommaan, mutta en mä nyt tiedä sitten. Mutta kyllä tää 5 on loistava. Parempi kuin se 3. Ei tarvitse taistella sitä vastaan, että sä lataat akun täyteen. Sitten kun sä oot akun saanut täyteen. Ja laittanut sen vaikka kassiis, kun mulla on 3 messissä. Mutta kun sä laitat sen kassiin tai pistät pöydälle, ja sit sä huomaat myöhemmin, että sä haluat kuvata video, niin sä huomaat, että ei helvetti, sulla on akku loppu, kun se jää vilkuttaa, kun sä et huomaa yhtään, että vilkuttaako siinä sininen valo vai ei. Sit kun sä painat sen päälle, niin ai, se on vilkuttanut sinistä valoa ja akku on tyhjä. Mutta tässä 3, ei kun tässä 5, ei hitto olekaan sitä nappia, että se itsestään vilkuttaisi, että tuhlailisi akkua. Akku ei yhtään tuhlailu. Itsestään ei kulu akku sitten sillä, että sulla on kassissa kamera ja nyt yhtäkkiä se onkin akku tyhjä. Niin tässä ei käykään niin tässä 5 sillä. Ei käy niin samanlailla kuin moneen kertaan 3 on käynyt, että on jäänyt videot kuvaamatta sen takia, kun akku on tyhjä. Näin. Tämmönen tapaus. Niin ei oo sitten käynyt tässä 5 vielä sitä, että akku olisi yhteistään taskussa tai kassissa tai missä nyt kamera onkin, niin yhtäkkiä akku on tyhjä ja sitä kamera on lämmin. Kun ihmettelee, että miksi akku on aika kuuma ja lämmin kämmentoi. Miksi kamera on lämmin? Sitten se on vilkuttanut akun tyhjäksi. Kun se on se niin saatana paska se yhteys, että pitää olla sellainen paska tehty siihen. Kun se on niin herkkää, että pikkusenkin kun kosketat sen nappi tai et kosketa ollenkaan, vaan laitat kameran päälle, niin lähtee valoon vilkkuu. Mutta ei mulla siitä valon vilkkumisesta sen enempää. Nyt on tulossa hyvä päivä ja toivottavasti ei tule sateita hirveästi nytten. Meikäläinen toivottaa kaikille oikein hyvää viikonloppua. Viikonloppu ja se tulee huomenna. Huomenna on se päivä, jota mä oon odottanut jo pitkään. Kohta kuukausi sitten olen odottanut, että ne tulisi jo laittamaan batterin venttiilit kuntoon. Ne säätönä, batterin säätönapit laittaa. Sitä mä oon odottanut, että tulisi ne laittaa nyt, kun ei niitten batterien venttiilin uudet tiivisteet säätökytkimiin ei voi kestää yli kuukautta, ei sitä millään. Se on vähän pieni luikaus, kun ne tulee sen tekemään sen, että siinä menee vain 2 päivää, ainoastaan voi mennä 1 tai 2, että ne tulee säätään battereista. Ne ottaa ne säätönupit pois ja laittaa uudet tiivisteet sinne. Sitten ilmaa patterit ja sitten laittaa säätöventtiilit paikalleen, niin se on kahden tai kolmen päivän homma, ei kuukauden homma. Se on niin kullin luikaus, kun sen homman tekee, mutta kun ei osata tehdä sitä hommaa oikein, että sekin homma on mennyt ihan kreisille, jos puhutaan, että urakalla tehdä, niin tää homma on kussu ihan täysin. Se on kussu ihan täysin ja sille ei voi mitään sellaista, että näin. Jossakin asioissa homma kusee aika täysin, että tällaista. Kun ei ole ammattilaiset tekemässä, niin homma kusee ihan täysin. Sellainen tapaus, kun mä oon seurannut tätä asiaa silmä kovana ja tarkkana, kuulolla ja silmillä, niin että mikä homman nimi on, niin ei homma ole toiminutkaan. Näin, että jos ne huomenna sais sen asian hoitoon, niin ei tarvitsi sitäkään asiaa tehdä. Että
on se kyllä jännä, että batterien saatanan tiivisteet, vaan batterien niiden säätöventtiilien tiivisteet plus ilmaus ja uudelleen laitettavat uudet kytkimät laittava paikalleen. Niin vitsi, kun menee kuukausi tolkulla aikaa siihen, vaikka se on kullin luikaus, se on 2-3 päivän homma, niin kuin mä sanoin. Mutta jos mä itse osaisin sen asian tehdä, niin mä olisin tehnyt se jo aikoja sitten. Itse laittanut tiivisteet, laittanut ilmannut batterit ja laittanut takaisin kytkimet paikalle, niin mä olisin sen itse tehnyt jo aikoja sitten. Jos mä sen osaisin tehdä, mutta kun mulla ei olisi siihen koulutusta ja osaamista, niin itse kun olisi ollut osaamista sen, että mä osaisin ilmata batterit, ilmata ne, vaihtaa tiivisteet ja laittaa ne säätöventtiilit takaisin paikalle, niin se olisi jo asia olisi jo ollut aikapäivää sitten kunnossa, eikä tarvitsisi odottaa ja ihmetellä, että koska se homma toimii. Mutta ei tässä nyt sen ihmeempää siitä, niin tässä sitä eilen vedettiin vähän petankia. Mut on täällä vielä kadut nää ympyrät täällä. Huhhuh, minkä näköistä ei ole viittitty kukaan tulla lanaan tätä hiekkaa, kun jos täällä mopoillaan, niin sitten mopoilijoiden pitäisi itse lanata tää, että ei jäisi tällaisia mopoilun jälkeen, jos täällä mopoillaan. Jos paskarinkin ajetaan, niin sitten pitää siivota jälkensäkin, eikä jättää tollaset, että jättää ton näköiseksi, että on ajettu paskarinkia niin saatanasti, mutta ei siitä sen enempää. Nyt tulee hyvä päivä ja kerran oikein hyvää viikonloppua kaikille näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täytyy mennä.